Mä kerron teille tähän alkuun yhden konkreettisen tapahtuman, joka itse asiassa nosti tämän luennon aiheen mun mielen pintaan. Oli semmoinen tilanne tuossa joulun aikana. Mä luin erään kanadalaisen psykologin kirjan, semmoinen kuin Gabor Matei on hänen nimensä. Ja hän on toiminut tämmöisten huumeihmisten lääkärin Vancouverin ihan pahimmassa huumekorttelissa. Ja te tiedätte, miten meidän yhteisössä näitä huumeihmisiä pidetään niin kuin kaikkein, se on se lokasakki, se on se kaikkein heikoin, se ne, jotka ei ole kunnon ihmisiä. Me ollaan kunnon ihmisiä, kun me ei olla huumeista riippuvaisia. Ja tämä Gabor Matei oli mun mielestä harvinainen lääkäri, koska hän samalla kun hän hoiti niitä toisia ja pyrki olemaan niille näkevä ja tunteva ihminen ja pyrki auttamaan niitä sen mukaan, mikä oli mahdollista, niin hän tunnusti myös itse olevansa riippuvainen, oman riippuvaisuutensa, oman haavansa. Ja hän itse asiassa näytti mulle ja jotenkin yhdisti semmoisen kuvan, että tosiaan meidän koko yhteiskunta on rakentunut sen haavan varaan, joka me kaikki ollaan saatu tavalla ja toisella ihan ensimmäisen 2 vuoden aikana. Tämä ei ole täydellinen maailma, me tiedetään se. Meidän vanhemmat ei ollut täydellisiä. Ne teki se, mikä ne pystyi. Ne halusivat meitä rakastaa, mutta ei ne aina osannut, koska niillä oli omat haavansa, jotka tuli vastaan siihen, kun niiden oli aika meitä kohdata. Me ollaan kaikki myllytetty tavallaan semmoisen haavoittumisen läpi. Ja kun se tapahtuu alle 2-vuotiaana, jolloin meillä ei ole vielä älyn rakenteita eikä sanoja, joilla ottaa kiinni ja niin kuin ymmärtää asioita, niin ne haavat menee tosi syvälle. Ja ihan tieteellisesti on niin kuin huomattu, että just 2 vuoden ikään mennessä, niin meidän, se mikä silloin aivossa rakentuu ja muodostuu, meidän tunneelimet, tunnetodellisuus, se tunneperusta, jolla me maailmaamme ja ihmissuhteita me sen jälkeen luodaan ja miten me niihin osallistutaan. Ja koska se on tapahtunut siellä alitajuisina aikana tavallaan, niin ne on melkein mahdottomia meidän niin kuin päästä kiinni niitä, muuttaa niitä tai saada jotain muutoksia siellä syvissä alitajuisissa kerroksissa itsessä. Ja kun Gabor Matei haastatteli niitä ihmisiä, joita hän hoiti, niin huomasi, että oli äärimmäisen kovissa seksuaalisissa, väkivaltaisissa, missä tahansa, niin siellä kaikkein vaikeimman myllyn läpi käyneet, just siellä pienen lapsen herkässä iässä. Ja hän alkoi ymmärtää sen, että näiden huumeriippuvuus ei itse asiassa ole riippuvuutta jostain aineesta. Meillä on kaikille opetettu se, että jos me vaan otetaan vähän heroinia tai jotakin, niin me tullaan heti riippuvaiseksi. Mutta se ei pidä paikkaansa. Meillä on opetettu semmoisen rottakokkeen avulla, jossa rotta pantiin yksinäiseen häkkiin ja sitten pantiin vettä ja huumevettä sille niin kuin valittavaksi. Ja kun se oli yksi siellä häkissä ja ihan luonnottomassa tilassa, niin se otti sitä huumetta, koska se helpotti sitä tuskaa, kun se oli niin vanki. Ja tästä niin kun otettiin, että joo, niin kun rotat niin kun ihmiset, kun ne saa huumetta, niin ne vaikka tuhoa itsensä, ne ei vaan niin välitä mistään muusta kuin siitä hetken nautinnosta. Mutta sitten joku toinen keksi, ihan toisen rottakokkeen, jossa sillä oli rottayhteisö jotka eli niin uskossa ideaalilottamaailmassa, kyllä laboratoriossa, mutta siellä oli kavereita, siellä oli ruokaa, siellä oli erilaisia maastoja ja muuta. Se oli hyvä paikka rotan elää. Ja niille tarvittiin samoin niitä huumeita niin kuin vapaasti käytettäväksi. Ja ne maistoi pikkasen, se oli utelias otus niin kuin mekin, mutta ei se sitten enää ole kiinnostunut, kun sillä oli hyvä elämä siinä omassa ympäristössä. Ja tämä voisi nähdä vinkkinä, että ehkä meidän huumeriippuvaisuus johtuu siitä, että me ei eletä hyvää elämää, vaan me eletään jossain häkissä, jossain henkisessä häkissä tämän vapaudeksi nimetyn maailman keskellä. Ja Gabor Matei rupesi katsoa sitä ja se huomasi, että hei, minkälaisia riippuvaisuuksia täällä on. Mä en nyt rupea kyselemään teiltä, mutta työnarkomania, että sun vaan täytyy suorittaa, sun täytyy vaan tehdä, kun sä et kerta kaikkiaan voi muuta. Onko se jotain muuta kuin huumeriippuvaisuus? Se tuottaa myös endorfiineja, se tuottaa myös kemiallisen palkinnon, joka itse asiassa, kun se rupesi katsoa, niin huumeet, viina, rakkaus, rakastamisen taide, tulla kohdetuksi, mitä vaan, kaikki tämä suuri kaipuu, jota me koko ajan täytetään. Ja Gabor Matei huomasi, että hei, tämä on kaikki itse asiassa vanhemmasta sen ensimmäisen haavan, sen tuskan, sen rakkaudettomuuden kokemuksen peittämistä. Yhdessä ääressä siellä huumemaailmassa ja toisessa ääressä tämmöinen hieno toimitusjohtaja, joka on työnarkomaani ja voittaja tässä maailmassa, mutta silti riippuvainen sitä. Näin. Ja juoksee karkuun sitä omaa tuskansa. Ja hän pystyi näyttämään, oikeastaan kaikki sillä samalla linjalla. Ja hän näytti itsensä siinä samalla linjalla. Hän oli syntynyt Budapestissa just silloin 1944, kun Unkarin juutalaisia lähdettiin viemään Auschwitzin. Ja hän äitinsä kanssa joutui siellä ensimmäisenä elinvuosina piileskelemään ja pelkäämään ja niin kuin, siis ihan julmissa oloissa. Äiti oli peloissaan ja lapsi oli peloissaan ja se ei ollut mitään hauskaa. Hän oli tosiaan työnarkomaan kyllä ja menestyvä ja niin kuin sillä lailla löytynyt paikkansa maailmasta, mutta ne oli semmoinen itselleen näkyvä vamma, että hän saattoi, kun se kertoi, että jopa joskus hän oli synnytystä hoitamassa. Sitten hänellä tuli vain nyt sellainen pakkomieli, että hei, nyt mun täytyy mennä ostaa klassisia CD-levyjä jostain. Se oli joku kauppa, josta hän aina saattoi ostaa $1000 kerrastaan ja sitten taas, sitten se meni taas hoitaa sitä synnyttäjää. Ja se oli ihan pakkomieli. Silloin oli talo täynnä CD-levyjä, joita se ei voinut kuunnella, se vaan osti ja osti ja osti. Ja sitten tämä mies kirjoitti semmoisen kirjan, jonka mä luin, se oli se toinen kirja, jonka nimi oli In the Realm of the Hungry Ghosts, eli nälkäisten aaveiden maailmassa tai valtakunnassa. Ja hän kirjoitti sitä varmaan vuosikaudet ja hän ajatteli, että hän pystyy siinä myös sen oman aaveensa taltuttamaan tai ymmärtämään tai vapauttamaan tai pääsemään siitä yli. Se oli, hän ilmaisi sen siinä matkalla ja toivonut, hän ei pysty. Se ei vaan niin löytänyt, miten se saisi sen alitajuisen tunteen niin ihan ehdottomasti kiinni ja puhdistettua. Ja kun mä luin sen kirjan ja panin sen pois, ja se oli minulla ollut niin tärkeä matka miettiä näitä, niin mulle useinkin mä menen niin kirjan maailmaan aika vahvasti ja niin tunnen sen. Ja kun huomasin, mä olin semmoisen äärimmäisen tuskan vallassa, semmoisen vaan niin ihan nimettömän. Ei ollut mitään syytä, mutta mä älysin sitten lopulta, että hei, se oli se sama tuska, jota se Matei kuvasi, jota minä kannan ja mä uskon, että me kaikki kannetaan tavallaan toisella eri tavoin, eriasteisesti peitettynä, erilaisilla riippuvuuksilla. Mutta se on meissä kaikissa se, joka pitää tämän hullun maailman pyöriössä. Koska sen avulla meidät saadaan niin tekemään hulluja asioita, kun me juostaan katsomaan sitä kamalaa tuskaa, jota se lapsi koki siellä joskus. Se maailma ei osannut rakastaa sitä, niin kuin se ihan luonnostaan oletti ja kaipasi ja uskoi, että näin se pitäisi. Ja mä jäin sen tuskan valtaan. Ihan semmoinen muutaman päivän niin kiemurtelin ja mietin, että mitä ihmettä mä teen kanssa, sen kanssa. No koitin näitä klassisia temppuja, juoda kahvia, sillä pääsee ylittämään semmoisen vaikean paikan, mutta ei se toimi. Juoda punaviiniä, sillä voi niin rauhoittaa sitä vaikeaa paikkaa, mutta ei se toimi. Koitin tehdä kovasti töitä pihalla, niin olisi semmoinen pieni maatilassa, hakata puuta ja jotakin, että niin kuin, ei sekään ole. Sitten yksi päivä. Olikohan niin, usein tapahtuu niin, että mä herään aikaisin aamulla, 4-5 aikaa, tai jopa aikaisemmin, ja koska silloin talo on hiljainen, meillä on 4 lasta ja kymmeniä eläimiä ja kaikenlaista silloin, mutta silloin on hiljaista. Ja sitten mä ajattelin, että joku vitsi, nyt mun täytyy ottaa tää tunne niin kuin kohdata sen. Mä en juokse enää katsomaan sitä, mitä se haluaa mulle kertoa. Istuin olohuoneen sohvalle siihen. Ja sitten vaan niin kuin annoin sen tunteen olla siinä. Ja en pannut sille mitään syitä. En syyttänyt ketään siitä, en mitään, en niin kuin sitonut sitä historiaa. Kyllä me tiedetään, kaikilla meillä on syitä. Se oli se ihminen, joka teki ja näin ja näin. Mutta ihan vaan sen tunteen kanssa. Annoin sen tuntua. En juossut karkuun. Niin kun, aina kun tuli joku, joka sanoi lalala. Mä oon tässä. Mä haluan kohdata sen, koska ei... mä ymmärsin, että ei ole muuta tietä. Ja kun mä olin sen kanssa vastatusta, enkä väistynyt, tunsin vaan sitä, niin sitten jostain siitä rauhasta mun sielun syvyyksistä nousi kysymys. Ja se kysymys on, kuka minä olen? Sitten mä tein sillä kysymyksellä samanlailla tavalla. Mä kysyin sitä. Annoin sen soida tavallaan mun mielessä. Siinä rauhassa, joka oli löytynyt, kun mä vaan niin kun jäin sen tuskan kanssa. Ja mä olin ja kysyin. Kuka minä olen? Enkä tiennyt vastausta. En pannut sillekään mitään, mitä mä tietäisin, mikä minulla oli täällä mielessä. Mä vaan jäin soimaan sitä, laulamaan sitä kysymystä. Ja jonkin kerran, en tiedä, mutta muutaman kerran kun sen laulettua, niin yhtäkkiä mä sain vastauksen. Saatte sitten kuvitella, mikä se vastaus oli. Se vastaus oli semmoinen hymy, ilo ja rauha, joka nousi. Semmoinen vapautuksen hetki, semmoinen autuus. Ja sitten se tuska oli pois. Ja jäljellä jäi ilo ja autuus. Ihan semmoinen puhas kirkkaus. Ja... Tämä oli, mulla on useamminkin, mä olin tässä samassa kohtaa, mä ymmärsin sitten myöhemmin. Ja mä oon leikkinyt sen. sen kanssa mä ymmärsin, mistä se tuli, koska täällä on tämmöinen kuva. Tää on yksi mun leikkisymboleista. Näkyykö se sinne? Tää on niinku, siinä on vaan ympyrä, joka keskellä on piste. Ja se on semmoinen vanha symboli, joka on ihan muinaisten kulttuurien käyttämä. Se tarkoittaa erilaisia asioita, riippuu vähän yhteydestä, mutta jotain suurta ja kaunista. Jossain yhteisössä se tarkoittaa Jumalaa, toisessa aurinkoa, jossain kultaa, kuitenkin jotain erityisen tärkeää. Ja mä oon alkanut ymmärtää, että itse asiassa se toimii kuin symboli. Käy koko maailmankaikkeuden läpi. Jos te ajattelette, tai mä kerron miten mä ajattelin, ja sitten saatte tunnustella tykäneen. Jos ajattelee sen maailman alkutilan joskus muina, kauan sitten, kun ei aikaakaan vielä ollut. Ja silloin oli semmoinen alkumeri tai potentiaalinen jumaluus, jotakin, jolla ei ollut vielä ilmiössä, joka ei vielä näkynyt eikä tuntunut eikä ollut mitään valmista. Ja tämä jokin, jos uskaltaa käyttää sanaa Jumala, niin sitäkin voi käyttää, mutta jotkut pelästyvät sitä sanaa. Eli se nimi ei ole tärkeä, koska ei sillä ole nimeä. Just lasten kanssa puhuttiin arabiaa ja mietittiin jotain arabialaisia lauseita ja sitten siinä tuli tämä ilaha, ilaha, Allah, bla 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 bla, miten se nyt jatkuu. Mutta siinä sanotaan, että Jumalan nimi on Allah ja se on niinku, että se on niin kuin ainoastaan se Allah pätee siihen jumaluuteen. Mutta sehän on jo valhe, koska jumaluus on se, millä ei ole vielä nimeä. No, se oli tämmöinen sivuvalta. Mutta kuitenkin, ja kun tämä kaikkeus, ympyrähän on semmoinen symboli, jonka ideana on niin olla suuri mahdollinen askel. Jos te ajattelette sen sfäärissä, niin se jumaluuden kaikkeus, se pohtii itseään, kysy sen ensimmäisen kysymyksen, se joka mullekin nousi mieleen, se kysyi, kuka minä olen? Kun se oli tavallaan kyllästynyt olevaan bliss ja autuus ja kaikki mahdollisuudet, niin sitten se kysyi, kuka minä olen? Et se oli se alun kysymys ja se on myös meitä perimmäisesti liikuttava kysymys. Se on niin tosi tärkeä kysymys. Mutta mä ymmärrän, että tässä kohtaa, kun se jumaluus kysyi sen kysymyksen itseltään, niin sen energia fokusoitui johonkin pisteeseen. Se, mikä oli ollut vain tasainen mahdollisuuksien meri, se keskittyi johonkin. Eli se liike oli tänne keskeenpäin ja siellä keskellä, silloin syntyi niin kuin ensimmäinen luotu, joku luotu, se keskitti se jumaluus sitten sen. Ja siitä keskittymisestä syntyi elämänkipi ja niin kuin vastauksena siihen jumaluuteen, niin se kipinä, joka teissä kaikessa on siellä jossain ytimessä, siellä sydämessä, niin se lähti vastaamaan, luomaan erilaisia maailmoja, erilaisia todellisuuksia vastauksena siihen Jumalan kysymykseen, kuka minä olen. Me ollaan kaikki Jumalan vastauksia siihen kysymykseen, kuka minä olen. Ja ne kaikki vastaukset, jotka lähtee sieltä kaikkein nopeimmasta väreilystä ja vähitellen päätyy tänne materiaan kaikkein hitaampaan väreilyyn, niin ne kaikki on ihan oikeita. Ne on kaikki ihan tärkeitä. Ja se, mitä mä koen, että tapahtui silloin, kun mä olin sen oman luomukseni kanssa vastatusten, enkä pelännyt sitä. Ja se nousi kysymys, kuka minä olen, niin siinä hetkessä, kun se se luotu, kun tämä sama, toivottavasti pysytte perästä, te voitte ajatella tämän saman rakenteen, se on myös niin kuin kaikki galaksit on ympyränmuotoisia ja siellä on keskipiste musta aukko siellä keskellä. Kaikki planeetat on niin kuin niillä on, kun maapallolla on sellainen energiakehä siinä ympärillä, joku ydin siellä. Kaikilla ihmisillä, meillä on kanssa energiakehä tässä. Ja sitten se jumalallinen ydin täällä, se ensimmäinen sieni kipinä, jonka se Jumala loi siellä alun hetkellä, lähetti meidän luomaan oma vastauksemme kaikissa mahdollisissa maailmassa. Ja se mitä se, te olette varmaan kaikki kuulleet tarinan tuhlajupolan pojasta, joka loi oman hurjan vähän välinpitämättömän maailmansa ja kokemuksensa ja muuta ja meni sinne maailmansa ääreen. Ja kun se tuli lopulta takaisin, kun se toi sen kokemuksessa takaisin sinne jumaluuteen, eli Jumalan tykö, niin siitä syntyi tosi suuri juhla ja ilo. Ja mä koin, että se minkä mä koin, kun mä kysyin sitä kysymystä, kuka minä olen, niin tavallaan se mun luomus, se tunne, se on mun luomus, vaikka sinä saattaisit sen herättää. Se on mun luomus tässä, mun energiakentässä. Tai sinä, tai kuka tahansa tietää, miten me herätellään toisille tunteita. Mutta se tunne on mun luomus. Ja kun mä olin rehellisesti ja suoraan sen kanssa naamataan, ja tunnistin sen omakseni, en syyttänyt siitä enää ketään, niin silloin se sai tehdä, niin kun, sai palata takaisin sinne Jumalaan. Jumala näki sen. Ja se palasi takaisin lähtöön minussa. Ja siitä syntyi se ilo. Ja siitä syntyi viisaus. Ymmärrätkö? Silloin kun se, mikä siitä jumaluudesta meistä nousee, kun se hyväksytään, niin se pääsee palaamaan takaisin siihen jumaluuteen. Ja siitä syntyy ilo ja viisaus, joka taas mahdollistaa uuden luomuksen. Uusia ihmeitä, joita me voidaan tehdä. Kun tavallisesti, kun me ollaan luotu se persoona, me ollaan niin kuin tämmöisessä, taas tämä sama kuva, niin mä voin piirrä vähän tähän päälle vaan, mutta jos ajattelette, että meillä on tämmöisiä ankkureita, kullakin meillä joku omat tämmöiset persoonalliset, vähän joka suuntaan ojentautuvat traumat, jotka roikkuu tässä mun energiakehässä. Ja kun mä kohtaan sitten sut, ja sulla on joku sopiva niin kuin tavallaan avain siihen mun traumaan, niin se tulee esiin. Meillä on kaikilla oma kenttä, omat vaikeat paikat, jotka roikkuu siinä, ja me reagoidaan niiden kanssa toinen toisiaan. Siitä syntyy konfliktit, siitä syntyy vaivat. Ja erityisesti silloin, kun me ollaan rakastuttu johonkin, niin me ollaan ensin saatu yhteys siihen ihmiseen. Koska siinä rakkauden hetkessä ne pilvet on sivussa. Ne ei olekaan siinä dominoimassa, ne on siinä. Sä näet, että mä näen sut ja me ollaan yhtä. Niin kuin me oikeasti ollaan sillä syvällä, me ollaan yhtä. Sama Jumala katsoo täältä, joka katsoo tuolta ja sama lehti. Mutta sitten tiedätte, miten se rakkaus kohta kaatuu. Tai ainakin haastetaan sillä, että se aukko rupeaa peittämään. Siinä tulee niitä varjoja ja suvarjot ja muvarjot ja kumpi saa turpiin ja kumpi voittaa ja kumpi häviää. Ja ne tulee siihen siksi, kun ne haluaa tulla nähdyksi. Ihan niin kuin toi mun tuskani, minkä mä just kuvasin. Sä haluaisit tulla nähdyksi. Ei liitetyksi, että se on tosta ihmisestä tai tosta, vaan että se on mun. Minun oma. Mä oon itse luonut sen. Wow! Ja elänyt koko elämästä samaa tuskan vuoristorataa ylös ja alas. Mut mä oon sen tehnyt ja se vuoristorata kummasti rupeaa hiljeneen, kun rupeaa katsoa sen. Eikä juokse karkuun, eikä koita peitellä, eikä koita syytellä. Eli tunnistaa sen oman voimansa. Minä loin sen. Ja silloin siinä hetkessä se jumaluus voi saada siihen, kun se tulee takaisin sinne lähteelle ja mahdollistaa jotain, voida jotain muuta. Se loppuu se, kaikki luominen alkaa ajatuksesta täällä ytimessä ja pukeutuu vähitellen aineeseen ja kokemukseen. Ja valitettavasti useasti me pysäytetään se tuolla, kun me pelästytään. Me saadaan turpiin, tai me kompastutaan, tai joku purasee meitä, tai joku pettää meitä, tai mitä. Se meidän luoma kokemus pysähtyy tuonne, siitä tulee myrkki ja möykky ja pelottava ja ahdistava ja trauma ja kamaluus. Ja se sulaa pois, kun se saa tulla takaisin sinne, mistä se lähtee. Mutta se pysyy hengissä niin kauan, kun mä syytän sua tai sitten. Mä oon kokenut sitä. Ja niin kuin tekin. Ollaan ihan samasta edes kaikki. Mä kerron toisen vähän samanlaisen jutun, johon toi muole tuossa liittyy. Tää oli mun edellisen vaimon kanssa, joka kuoli syöpään muutama vuosi sitten. Mä heräsin joskus aamulla aikaisin. Mä tunsin, että on niin kiukkunen häntä. Mulla oli joku kiukku, Ne oli tehnyt jotain tai ollut tekemättä tai sanonut jotain tai ollut sanomatta. Mä en edes muista sitä enää. Mikä se oli? Muistan sen ihan semmoisen kiukun. Ja mä tiesin myös, että on ihan turha mennä herättelemään häntä tai jotain, vaan se on mun juttu. Ja mä menin taas aikaisin aamulla, menin olohuoneeseen ja istuin mukavaan tuoliin. Sitten mä menin semmoiseen meditatiiviseen tilaan, jossa mä koin tämän energiakentän tässä ympärillä. Mä ihan vaan tunsin sen ja muistin sen ja olin siinä. Ja sitten mä huomasin, että siellä oli semmoinen energia, tuommoinen nuoli tai niin käsivarsi melkein tai joku, joka selvästi sellaisen. Ja mä sillä kohtaa useasti mä itsekseni mietin englanniksi. Mä oon ihan suomalainen ja suomeksi syntynyt, mutta mulla on englanti semmoinen sisäinen kieli monta kertaa. Ja mulla oli se anger, on englanniksi kiukku, viha, anger. Ja sit kun mä tunnustelin sitä sanaa, niin yhtäkkiä mä tunsin, hei, anchor on ankkuri. Anchor. Ja se vaan nousi, että se viha on ankkuri. Mä asun Ahvenanmaalla ja siellä kaikki tietää, että ankkuri, jos se on jonnekin jäänyt jumiin, niin se voidaan myös nostaa sieltä. Kun se on heitetty sinne mereen, sinne tunnemereen, se voidaan myös nostaa sieltä. Ja kun mä siinä meditatiivisessa tilassa vedin sitä ankkuria, toin sitä tänne takaisin sen, jonka mä olin suunnannut häntä kohtaan, lähettänyt energiani kiukkuna häntä kohtaan. Niin kun se ankkuri tuli takaisin tähän ytimeen, niin se oli tosi semmoinen autoiden ilotila taas kerran. Ja se oli semmoinen, mä jäin siihen istumaan, vaan mä en halunnut siitä pois. Mä istuin siinä varmaan pari tuntia. Ihan vaan paikalla. Ja sitä autoudesta nauttiin. Jossain kohdin mä kuulin mun pikkutytön, joka oli ehkä 4-5-vuotinen silloin. Ja hän tuli siihen katsomaan, tasutteli siihen ja näki isäni. Meni sitten takaisin, se jotenkin tajusi, että tässä tapahtui jotain erityistä. Ja sitten jonkin ajan, ehkä tunnin päästä, ja sitten mä olin tavallaan jo koin, että nyt tämä on valmistaja kokemus. Ja sitten kuului taas lapsen askeleet sieltä, ja sitten hän hyppäsi syliin ja kysyi multa, että se oli niin kuin hän tajusi, että nyt voi tulla. Sitten kysyi multa, että oi Joidupappa, mitä sä teet itse? Mä juttelen Jumalan kanssa. Ja niin mä koin, mä juttelin, että tunsin sen jumaluuden, sen ytimen tässä. Ja nämä on ollut mulle sellaisia hyvin konkreettisia vastauksia sille, kuka mä olen. Ja mä tiedän, että tämä on meidän inhimillisen maailman niin kuin perusjuttu, jolloin meillä on kaksi eri luonta. Meissä on se elämää kannattava voima. Jos te paatte käden tuohon sydämelle, sulla on jo siellä, niin te tunnette sydän lyö. Kaikissa meissä sydän lyö. Ja sitten on tämä maailma täynnä 6-7 miljardia ihmistä, joiden sydän lyö. On apinoita ja lampaita ja mitä tahansa olettuja sydän lyö ylläpitää elämää. Ja se sydän lyö aina vaan tässä yhdessä hetkessä. Ymmärtäkää, elämä on läsnä tässä just nyt. Joku ihme sen elimen takana, joka ylläpitää sitä rytmiä, ylläpitää teidän ihanaa kehoa ja teidän elämää. Ja se on se mysteeri, josta meidän lääketiede ei tiedä yhtään mitään, joka luo sen rytmin, ylläpitää sitä elämää. Ja se on se jumalallinen kipinä meissä kaikissa, kaikessa elämässä, kaikissa elävissä olennoissa. Ja meidän yhteys siihen käy sen oman sydämen kautta, oman kokemuksen kautta. Tuossa aikaisemmin päivällä oli tuo paperi siellä alakerrassa ja mä kerron ihan pikkasen vaan tuota. Oli semmoinen lyhyt tietyys, mutta toi otsikko tuossa, kun miehen sydän avautuu, on mun ensi syksynä ilmestyvän uuden kirjan otsikko. Ja se on tämä entinen Masanpuks, viisas elämä nykyään, joka se julkaisee. Ja siinä jotenkin mä oman elämäni ja näkyjeni ja kokemusteni kautta näytän, kerron, herätän lukijaa siihen samaan heräämiseen, siihen sille vaaralliselle matkalle, jota sydämen avaaminen meille miehille on. Useimmiten miehen sydän avataan vasta leikkauspäivillä, kun se on saanut sydänkohtauksia ja sitä pitää korjailla sitä fyysistä sydäntä, joka on niin kuin rasittunut kaikista niistä kieltämisestä ja tuntemattomuudesta ja muusta, jota me ollaan kannattu. Mutta mä väitän, että miehenkin sydän voi avautua tässä matkalla. Mut se ei ole helppoa, mutta se on ainoa mahdollinen tie. Me miehet ollaan meidän, miten mä sanon, jos ajatellaan ihmiskehon 3 energiakeskusta. Yksi täällä, yksi tässä sydämen kohdalla. Niin me miehet ollaan erikoistettu näihin alapäin voimiin. Ja niillä koitetaan näitä ihania naisia tavoittaa ja täältä kehitellä joku hieno juttu tai joku hieno, kyllä te tiedätte. Ja sitten musta tuntuu, että nämä hienot naiset taas on täällä luonnostaan tässä aika lailla tässä sydämen voimassa. Ne on harjoitellut sitä lapsien kanssa. Se on vaan niin luonnostaan siinä. Tämä on se tärkeä rakkauden eli naisia. Ja ne odottaa sille, että hei, tuu tästä näin. Hei, tuu tästä, mä oon täällä. Haloo! Ja sitten miehet tulee täältä. Aika harvoin osuu kohdalla. Ei vaikka kuinka yrittää. Se ei vaan niinku... Sitten me tanssitaan näitä rakkauden leikkejä ja rakkauden tanssia ja kumpikin jää vähän pettyy siinä. Miksi mä tavoitan sitä naista täältä tai täältä? Ja miksi se väistää tai mitä se muuta oikein odottaa? kuka miehistä on joskus kokenut, että hei, mitä sä oikein tahdot multa, kun ei kelpaa, kun mitä mulla on tarjota, tai mitä mä osaan näin huonosti. Ja se on just se huomata, että se, meidän miehiseen mieleen, kun se sydäntä ei edes huomata, sitä ei lasketa, se ei ole meidän juttu, se on naisten juttu. Siellä on naisten hokuttamien rintojen takana, siellä se on naisten juttu. Ja lasteilla sillä tavalla, me ollaan miehiä ja meidän pitää, tämä maailma pitää käynnissä ja silleen me ei pitää semmoisia. Niin kuin mun isä kertoo mulle, niin kuin isä kertoo pojille, että miten tämä maailma menee, joskus kertoo että mä enkä kertonut mun pojille, eikä nekään uskonut mua, mutta ei se mitään. Mutta isä kertoo, että miehiä ja naisen juttu on semmoinen, että tässä on niin yksi tämmöinen näin, tämä on tämä mies, yksi puolikas, sitten on nainen ja sitten kun sä löydät sen, joka niin täydentää sut, että se tulee kokonainen, että tulee täysynkylä, niin vau, siinä se on. Kuka on löytänyt sen? Onko joku rohkea, joka on löytänyt sen, joka ihan täydellisesti ja koko ajan ja aina on siinä just sua varten ja ylläpitämässä sua ja sun rakkautta ja koskaan et muuttua saa esille. Ja ei isä eihän tiennyt ja kyllä se sitten näkyykin siinä, mutta ei se ollut niin. Mä luulen, että se on just se, että kun jos me ollaan miettinyt, kun meillä on nämä kaksi voimaa, jotka on jotenkin tuttuja ja tämä tuntematon, niin me tietysti haetaan sitä rakkautta sitä naiselta, se halutaan tulla täydeksi ja täydennetyksi. Mutta kun ei se toimi juttu. Ei se ole tuolla ja sitten mitä valtapelejä ja muuta kamalaa siitä tulee, kun se nainen ei mitenkään pysy. Naisethan on semmoisia, nehän on semmoisia näin. Ei niihin voi luottaa, kun ne on tämmöisiä, kun ne on tämmöisiä. Niin se ei vaan toimi. Ja sitten mun ajatus oli se, että kun mä sitten isän juttua mietin, että kun musta olisi oikeastaan oikein hyvä, että jos mä olisin täys koko nainen, no, ympyrä, se on sen täytyy merkki se ympyrä. Musta ei mitään puutu, jossa tämä energia ja tämä energia ja tämä energia olisi kaikki minussa. Ja tunnustettuna ja avoimena. Ja sitten mä tapaisin toisen, joka olisi samalla lailla itsessään täysin. Ja katsokaa, mikä siitä tulee, kun pannaan ne kaksi ympyrää viettää. Mikä energiaa leikki siitä tulee. Siitä tulee ikuisuuden 8, jossa energia voi kulkea näin. Ei riippuvaisena, vaan leikkinä jaettuna. Ja tää on ollut mulle joku sellainen idea, oli pitkä aika. En mä sittenkään, vaikka mä keksin, että noin se voisi olla. Kun oli niin paljon alitajuista kamaa, niin ei se tietysti onnistunut, vaikka kuinka uskoi, että tätä mä haluan. Mutta se ei toimi, musta ei ole siihen, ellei mä todella ole kokonainen. Ja tässä sydämen kohdalla että siinä on ollut kamaa. Pelkoja ja pilviä ja ahdistusta ja reagointia. Kun joku on tullut liian lähelle niitä herkkiä paikkoja, niitä lapsuuden jääneitä, joita meillä kaikilla on, niin mä oon juossut karkuun tai sitten mennyt sinne miehen luolaan, niin kun miehet menee murjottanut siellä. En puhu, en kyllä leikisty kanssa enää. Kyllä, loppu nyt. Ja sitten nainen on tullut pälä. Ja ei ole muuta tietä. Tästä näin. Vähitellen. Ja sitten luottaa siihen, koska sitten kun meillä on omat varjomme, niin me ollaan varjojen kanssa päästy yhteyteen. Meidän lähinnä ihmiset useimmiten pelaa sitä varjotekijä. Toinen dominoi, toinen alistaa. Koska ne on ne varjot. Ja sitten kun joku rupeaa rikkomaan sitä status quo, mihin me ollaan totuttu. Jompikumpi rupeat liikahtaa, että se huomaa ne omat varjonsa eikä enää halua pelata sitä peliä, niin se toinen haluaa suuttua meille kautta. Hei, sä et saa muuttua, älä mene sinne. Sun pitää pysyä siinä, että mä voin dominoida sua tai mä voin olistua sua. Ihan kumpi vaan, mutta mä olen tottunut jossain. Ja se ravistaa meidän maailmaa ja haastaa meidän maailmaa, mutta se on ainoa tie. Ei ole mitään uutta koettavaa tässä vanhassa tehtävissä, vaan meidän täytyy mennä niin kuin sisäänpäin ja siihen todelliseen kohti sitä, tai oppia tunnustamaan se todellinen ytimen. Meillä on kaksi identiteettiä. Mä olen joko se traumojen kooste, persoonallisuus, ihminen, mies, nainen, Klaus Rahikainen, bla bla bla, jolla on näitä. Kauheasti historiaa. Tai sitten mä oon se ikuisuus, se rakkaus, jumaluus, joka antaa tämän roolihan, Klaus Rahikainen kokee näitä kaikenlaisia kokemuksia. Kumpi näistä teitä houkuttaa, tai kumpi teitä kiinnostaa, tai kumpi on jotain yhteistä. Klaus Rahikainen, se on semmoinen tämän näköinen ja näin, että voitte siitä saada jotain selville, lukea sen kirjoja, mutta ei se oikeastaan kauhean kiinnostavaa. Mutta jos Klaus Rahikaisessa on joku jumaluus, joku jumaluuden kipinä, joka ilmaisee itseään ilona ja rakkautta ja jakamisena ja kommunikointia, niin silloin se muistuttaa jostakin, joka on myös teissä. Silloin on jotain merkitystä. Ymmärtääkö? Ja se on se iso kaunis juttu, josta mä haluan kertoa ja jota mä haluan kommunikoida. Siitä ihmeestä, joka jokaisessa teissä leikkii elämää, kokee elämää ja on jumissa niissä persoonallisuuden vakavissa totuuksissa. Niin kuin tämmöinen nuorempi sukupolvi, jota täällä ei nyt kovin paljon ole, mutta varmaan teistäkin joku. Ainakin olette nähneet lastenne pelaavan roolipelejä tietokoneella tai muissa kuvissa. Ne ottaa jonkun roolin, ne rakentaa jonkun roolin. Toi ominaisesti, toi, ne tehdään niin tietoisesti ja näin. Ja sitten kun siinä roolissa on sen leveli, niin pääsee selville läpi siitä niistä haasteita, jotka sille roolihankolle kuuluu, niin se pääsee seuraavalle teille. Ja nyt me ollaan synnytty tänne. Ymmärrätkö sitä? Te olette ikuinen henki, joka syntyi tänne, hyppäsi, katsoi, että tuossa on sopivan näköinen isä ja äiti. Kun ne rakasteli joskus ja tulin sieltä, noin mä haluan, koska ne antaa mulle mahdollisuuden saada just semmoinen geneettinen rakenne, just semmoinen kulttuuri, semmoinen kieli, semmoinen maisema, joka sopii jotenkin siihen, mitä mä kannoin edellisistä elämistä. Se ikuinen sielu halusi just sen kokemuksen, joka mulla nyt on. Ja mä sain sen, kun mä valitsin ne vanhemmat, jotka ei ymmärtänyt mua, eikä ihan täysin osannut mua rakastaa. Ja niin kuin teki. Ja tämän suomalaisen karun ja ankaran kulttuurin ja kylmän ja pimeän ja kirkkaan ja mitä kaikkea täällä on. Just tämä oli se, mitä te itse valitsitte jostain taivaan syvyyksistä. Tätä kokemusta te tarvitsette just tänä hulluna aikana, jossa myös tämä maailma ympärillä kiepuu omassa hulluudessaan tai itsessään teinä niille meidän omille salaisille alittajuisille virallisille. Me ollaan osa tätä kaikkea. Kukaan ei ole irrannut. Kaikki on täällä niin kuin tämän kaikkien vuoksi ja kaikkia ymmärtämistä. Ja mä näen, että ihan niin kuin mä oon kerron näitä omia kokemuksia, jossa mun tuskani, vaivan, mikä se kulloinkin oli, tämmöinen jumittunut tunne, joka on ohjannut maailmaa alitajunnasta, kun se sai yhteyden ja palasi takaisin siihen jumaluuteen, josta kaikki huominen syntyy, kaikki elämä syntyy, niin silloin pöytä puhdistaa. Silloin on mahdollista luoda jotain muuta. Ja se on aina mahdollisuus myös muuttaa tämä maailma ihan todella. Se, että sinä muutut. Se ei noin poliitikot tiedä, että ei ne onnistu sinä koskaan. Kun niitä vähän muutama vuosikymmenen on katsonut, niin samaa peliä, samaa kriisiä, samaa jallutusta koko ajan. Isossa ja pienessä kuviossa. Ja se muutos on ihan oikeasti se on sinun ja minun. Ja me ei uskalleta muuttua niin kauan, kun me luullaan, että me olen nämä varjot tässä ympärillä. Se persoonallisuus ja ne vammat ja traumat. Mä en uskalla niistä päästä irti, kuvittelen olevani. Niin kauan, kun mä uskon siihen rooliin niin, että mä en uskalla muuttaa sitä. Mutta sitten tämmöisten vapauden kokemusten kautta mä voin vähitellen siirtää identifioitumiseni tähän keskustaan, koska siellä mulla on hyvä olla, siellä mulla on niin rauha omien roolieni kanssa ja noiden toisten roolien kanssa. Ne ei enää rikkaa mua niin kuin ne teki ennen, kun mä katson täältä ja hyvää. Kukaan ei saa mua niin sillä lailla joskus. Koska mä voin katsoa niin hymyttä, mä voin katsoa sieltä ikuisuudesta käsin sitä ikuista tuossa toisessa. Enkä enää sitä varjoja rikkaa mua. Ymmärtää. Pieni näkökulman muutos, joka muuttuu koko perinne. Ja silloin kun te olette ja koette olevanne tässä ytimessä, niin ajatelkaapas nyt yksi tämmöinen avaruuden piste. Niin kuinka monta eri suuntaa sinulla on? Ajattelet jokainen suunta, joka leikkaa viikolkaa. Leikkaista ne pistiin. Kuinka monta valinnan mahdollisuutta sulla on? Ei mitään rajaa. Ihan loputtomasti. Joka suunta koko ajan. Siinä jumaluuden pyhässä nykyisyydessä. Jos sä heität sinne sen menneisyyden, joka sanoo, että tämä johtuu siitä ja siitä, sä luot kuin, itse kuin ristin. Noin ankkurit on vähän niin kuin jotkut ristinnautit, miten kaikkien reaktiivitys kanssa ja kuoletut ja jäänetyt ja kuolet sitten pois, kun ei siis elämä kestä sitä, jos et sä elää. Ymmärrätkö? Me kuollaan siksi, että sairastutaan siksi, kun meidän mieli ei enää elää, kun se ei enää leiki, kun se on pysähtynyt, jähmettynyt, ankkuroitunut. Jos mä päästän ne ankkurit yksi kerralla, ei tarvitse tehdä mitään total makeover. Yksi kerralla, Jeesuksen, ihan omassa tahdissa, ihan niin kuin elämä näyttää ja haastaa. Mutta lopulta te olette sellaisessa tilassa, että se mikä tuotti suurinta tuskaa, jos ette sitä. On vaan ilon ja viisauden välinä teissä ja uuden luomisen mahdollisuuksia. Ja mä niin kun kerron tämän oman kokemukseni, oman ymmärrykseni, muistuttaa sen teitä. Teistä ihmistä, teidän ittenä jumaluudesta ja suuruudesta ja voimasta. Kun tavallaan heitä palveluiden takaisin, mä olen täällä vähän pelelemässä ja muistuttamassa ja sitten te elätte. Mulla ei ole mitään keinoa eikä metodia eikä koko juttu on se, että meillä on niin moni guru, johtaja, poliitikko, mikä tahansa, direktori, johtanut harhaan koko ajan. Meillä on niin genesis, että me luullaan, että joku pitää johtaa meitä johtaa. Se on niin tarkkaan meille opetettu ja neuvottelut mutta aina on joku, josta joo, mä tuun, joo, sano vaan, täällä on myös. Eikä se olekaan. Ei koskaan se olekaan. Nyt on niinku se, siksi tämä maailma on niin hullu, tämä mitä hulluja johtajia, jotka vaan niinku rohmaa itselleen kaikkeista yhteistä hyvää ja jallittaa sen pois omikasta. Tulee tehdä, tulee Suomeenkin, vaikka täällä on aika pitkään selvitys. Vähän, miten mä sanon, kohtuullisesti, mutta se on just tulossa. Kaikki vaan oman jotain. Johtajat on hyviä, me mennään perässä, niin kuin Hamelinin, Filippiikonin perässä ja kuollaan pois. Joku vie ei se, mitä tämä aika tarvii, on, että sinä ryhdyt oman elämästä johtajaksi. Ei muuten ryhdy. Ei tarvitse ketään toista jallittaa. Se on se, niin kuin joku Hitler tai muu maailmanvallattaja. Näitä on monta muutakin Hitler-vallaisia, joka kaikki tunnetaan. Siinä oli joku viisaus. Ja se viisaus oli se, että se halusi hallita omaa maailmassa. Tämä on mun maailman vuosi, niin kuin mä haluan. Mutta sitä ei tarvitse tehdä toisten ruumiin yli, eikä toisten jaluttamisen kautta. Ei tarvitse. Ei tarvitse uhreilla sitä. Kaikki mahdotaan tätä luomaan se elävä todellisuus, joka meidän sydämestä, avoimesta sydämestä kumpuaa. Se suljettu sydän tuottaa jotain muuta, koska se, silloin se sydämen energia tulee pelkojen ja traumejen läpi ja se vääntyy. Se ei ole puhasta. Siinä on sellainen likaisen vaiheen sinne. Mutta kun te avaatte sen, niin se pääsee puhtaasti teistä. Ja teidän elämä muuttuu leikiksi, puhtaaksi luovaksi leikiksi, jossa te ymmärrätte oman mahtinne ja voimanne ja annatte tuolle toiselle sen saman. Sä et tarvitse tuolta toiselta mitään, sä voit vaan leikkiä sen kanssa, kun se haluaa leikkiä. Jakaa energiaa ja ymmärrystä ja viisautta ja sitten taas mennään. Ja tämä ei tarkoita jotain sellaista vapaata rakkautta ja jotain muuta, vaan niin sä hoidat sen homma, jossa on. Mulla on 6 tai 4 lasta, aika paljon. Ei sopea, ei kaikki. Se nyt kuuluu siihen. Ja se on niin joku itseasiassa on sillä lailla, mulla on 5 lasta, mutta sitten mulla on niin 1 vaan kotona, taas on 6 vaan on 3 lasta kanssa. Näin tämä on kymmenen, yksin toki. Mutta kuitenkin. Ja niin kuin se, mihin sä oot, mitä sä oot elämässä suoli ja missä sä nyt oot, niin se on se kaiken summa, mitä sä olet luonut. Ja siinä kohtaa, kun sä hyväksyt sen, niin se muuttuu. Siinä kohtaa, kun sä otat sen syvillisen, minkä sä oot luonut. Katsot sitä rakkaudella, eikä tätä ole mistä halunnut, mä haluan sitä juoksee todesta uutta vaihetta, uutta miestä tai uutta jotakin hakea. Jostain kummallisuus. Mä voin kokemuksesta kertoa. Et kun mä oon koettanut juosta karkuun jotakin, minkä mä oon kokenut jonkun puolison kanssa. Sitten vähän aikaa leikki niin näin, ja sitten on, hei, tää jotenkin muistuttaa sitä edellistä. Tässä on ihan samat tunnekuviot herää, samaa koska, samaa vaivaa. Miten ihmiset, ihan erilainen aina. Ja sitten kun muutaman kerran tekin, niin huomasi, että hei, sehän johtuu musta. Ei enemmistön naisista. Kova päätöön ei heti ymmärrä. Se on vaan vähittäin, ja se oppii, että se on minä, joka luon tätä elämää. Ja sitten se suurin ilo meillä on se, kun me myös aikuisena leikitään sitä luomista toisen kanssa ja jaetaan kokemuksia. Ja uskalletaan kertoa myös ne vaikeat. Tämä kohta vahvistaa ja se toinen kohta osaa ottaa sen vastaan, vaan niin me tarvitaan joku syvin. Joku, joka uskaltaa ottaa sen mun pimeän paikan vastaan. Ja sitten minä vuorostaan otan sen pimeän paikan vastaan, sen ahdistuksen tai pelon, jota saa kannattaa koko ikänsä. Ja sitten se nähty pimeys on jo näkemisissä palausta. Se ei ole enää niin voimakas ollenkaan. Se voi tulla vielä vähän kurkkiin, mutta siis kyllä tämä muuttuu. Minä voin muuttua, te voitte muuttua. Mä kävin leffassa tässä lasten kanssa. Ja siis mä kattelin niitä erilaisia leffajulisteita siellä leffan aulassa. Silloin oli superhyvässä pätkänä erilaisia elämäsattareita. Mitä niitä nyt on tässä nyt menossa? Ja siis mä älysin, että hei, tämä koko hieno, houkuttuva viihdeteollisuus, niin se vie kaikki ihmeet sinne valtaan. Kaikki rajojen ylittämiset, ihmeelliset kokemukset, niin sankaruuden sinne. Ja me saadaan siis velvoitteessa, tavoitteessa, varmuudessa ja mennä sinne hetkeksi aikaa niin vietettäväksi. Joo, kyllä se supermies osaa ja muuta, mutta mä kyvelen vaan tämmöistä, näin täytyy rypätä lisää kesken. Se on varmasti meillä se supermieluus tai supernaisuus, se muutoksen, todellisen muutoksen mahdollisuus. Ja mä oon täällä uskoa, että se on mahdollista. Jopa tämmöinen juntti voi muuttua, niin kyllä tekin muuttuu. Ja se ei ole edes vaarallista muuta kuin kaikille pelorakenteille ja semmoisessa, mutta elämässä on hyväksi. Mä voin sen vahvistaa. Mä en oikein kellosti tiedä, tunnilla varmaan puhunut. Jos joku haluaa jotain kysyä, niin sekin on mahdollista, eikä kukaan meitä ajaa pois noilla viimeisiltä. Mulla lähtee juna kuudelta, että siitä saakka mun puolesta.